Mulla on tässä nyt vähän muuta hommaa. Tuijotella eteensä huokailla. Mä kärsin. Miksi te voi mennä itse kysyä siltä? No kun me ei ilmeisesti oikein ymmärretä toisiamme. Niin? Onko sulle kukaan nainen koskaan antanut kenkää? Mä tarkoitan niinku sellainen, jonka kanssa oot ollut tosissasi. Aika yllättävä kysymys. Niin mä sitä vaan, että mitähän semmosessa tilanteessa voisi tehdä. No, mitäpä Kalle? Ei mitään, mä vaan mietin yhtä juttua tässä. Millaista sulla oli Intissä? Jaa, niin, että isänmaa kutsuu vai? Joo, huomenna pitäisi mennä kutsuntoihin. No melkoista hölmö hommaa se oli siellä Intissä kyllä. Olisit sä sit halunnut mennä Sivariin? No mun nuoruudessa ei ollut oikein vaihtoehtoja. Et sikäli asiat on nykyään paljon paremmin. Menisit sä nyt Intiin, jos olisit mun ikäinen? Jaa, vaikea sanoa. Kyllähän nyt vähän levotonta on tuolla itärajan takana niin kuin maailmassa muutenkin, että kyllä nyt jonkinlainen armeija täällä Suomessa tarvitaan. Niin kai sitten. En mä sillä, etteikö siviilipalvelus voisi olla ihan hyvä vaihtoehto, kun sunkin tilannetta ajattelee. Eikö sunkaan mielestä homot sovi armeijaa vai? No en mä nyt sillä, kun mitä mä nyt sua tunnen vähän. Kyllä homot pärjää armeijassa siinä missä muutkin. Meidänkin suussa oli yksi Sakari, kunnes se yleni komppanian päälliköksi asti. Eikö sillä sitten ollut mitään vaikeuksia siellä? Päinvastoin, kun urrohollisuusmitalleja tungettiin rintapielet täyteen. No se kaatui sitten kuitenkin tuolla Kannaksen suurhyökkäyksen aikana. Niin kato, ei